mainio, näyttelijän renttu, ihan teatteritaiteen maisterinkin papereissa. Tota, Mulla on ollut ihana tilaisuus olla mukana tässä Iloisen teatterin prokkiksessa. Mä oon saanut tehdä harrastelijoiden kanssa siinä suhteessa töitä, että mä oon saanut tavallaan antaa vinkkejä ja ajatuksia ja ehkä jotain muistikikkoja ja tehdä yhdessä teatterin taikaa. Komedia ja farssi on sellaisia, että niistä on ennen kaikkea rytmi on tosi tärkeä juttu, että se niin kuin rytmin pitää pelata täydellisesti. Jos se on puoli sekuntia myöhässä, niin juna meni jo. Eli rytmiikka on yksi asia. Totta kai nämä ihan normaalit näyttelijän työn lait, kaikki kontaktit ja muut tämmöiset tietysti toimii myös komiikassa ja farssissa, mutta niin kuin se semmoinen asioiden poimiminen ja niin kuin normaaleiden asioiden kääntäminen vähän niin kuin päälaelleen, niin ne on yleensä aika hyviä. Oi, tästä tulee ihana. Tästä tulee niin kertakaikkisen ihana, koska tämä on hyvin kirjoitettu ensinnäkin. Tässä on hyvät roolihenkilöt, hyvin myöskin kastattu tämä näytelmä. Eli tämä tulee olemaan niin ihana, että suosittelen lämpimästi tulemaan katsomaan.